Hyvät ystävät ja toverit, SAK järjestää yhdessä STTK kanssa helmikuun ensimmäisenä päivänä Senaatin torilla ison tapahtuman. Tapahtuman tarkoituksena on vastustaa maan hallituksen tekemiä lainsäädäntömuutoksia, ajamia lainsäädäntömuutoksia, joilla pyritään heikentämään työntekijöiden asemaa monella tavalla. Toivotankin sinut tervetulleeksi ensimmäinen helmikuuta Senaatin torille. Torilla tavataan. Kaikkia tarvitaan. Nähdään Senaatin torilla ensimmäinen päivä helmikuuta. Nyt on aika toimia, jos koskaan. nähden mukaan suurmielen osoitukseen Helsinkiin. Nyt kaikki mukaan. Nyt on aika vaikuttaa ja lähteä porukalla torille. Tule kertomaan, mitä mieltä juuri sinä olet hallituksen työelämäheikennyksestä. Nyt on viimeinen hetki ilmoittautua mielenilmaisuun. Nähdään torilla. Minä on torille menossa. Tuuthan siekiin. Kaikkia tarvitaan. Tärkein asian puolesta. Tule sinäkin ensimmäinen toista torstaina Senaatin torille. Nähdään siellä.